Joo, mä oon aloittanut 2 vuotta sitten täällä töissä. Mä oon aloittanut Onnilla 1,5 vuotta sitten työskentely. Ja mä oon ollut nyt noin vuoden täällä töissä. Aloitin hommat avustajan hommissa ja sitten siirryin tähän tiimiesihenkilön työhön. Ja mä päädyin Onnille siten töihin, että Julia oikeastaan suositteli tätä työpaikkaa. Että mä olin ennen ollut 3-vuorotyössä ja halusin sitten ihan päivätyön, niin sitten tää osui hyvin. Joo, mullakin itse asiassa täällä oli ennen mun tuttu töissä ja hän suositteli tätä paikkaa, niin tää on tälleen niinku kaverilta kaverille. Tiimiesihenkilönä meidän tehtäviin kuuluu tosi paljon tehtäviä, mutta peruspäivä koostuu puheluiden vastaanottamisesta. Meille soittaa asiakkaat ja työntekijät päivittäin. Sitten laitetaan palkat maksuun, vastaillaan sähköposteihin ja viesteihin. Joo, ja sitten suunnitellaan listoja ja Uusien avustajien rekrytointi ja perehdytys kanssa. Mun mielestä mieluisin työtehtävä on ehkä palkanmaksu. Mulle työntekijät laittaa niin järkevästi sinne järjestelmään ne, että mä saan järjestelmällisesti ne maksettua. Mä tykkään siitä. Ja mun mieluisin työtehtävän ehkä nämä kaikki asiakaspalverit ja kaikki asiakastapaamiset, niin pääsee näkemään ihan kasvatusten asiakasta, niin se on ehkä mulle se. Mulla on varmaan mieluisin työtehtävä rekrytointi ja siihen liittyvät asiat. Se on mulle kiva. Varmaan jos on paljon asioita hoidettavana samaan aikaan, niin se on haastavaa välillä, että saa sen, niin langat pysyy käsissä. Just sellaiset työpäivät, että jos on paljon vaikka perehdytyksiä tai työhaastatteluita tai listojen suunnittelua, että on niin kuin paljon samalle päivälle, niin se on just haastavaa niin kuin järjestää se päivä fiksusti. Että sieltä niin kuin tulee itsellekin taukoa ja ehtii sitten kuitenkin vastaan puheluihin ja näkee ihmisiä, niin ehkä se kokonaisuus sitten siinä. Niinpä. Mä suosittelisin tätä työtä ihan oikeastaan. Tämä sopii niin monelle, että ihan sama, jos sä oot opiskelemassa, niin sä voit tehdä sen opiskelun ohella tai toisen työn ohella tai sitten ihan kokoaikaisesti. Joo, ja sopii sitten sellaiselle ihmiselle, joka just uskaltaa heittäytyä ja on sosiaalinen ja oma itsensä, se on tärkeintä tässä työssä. Ihmisläheiselle ihmiselle. Ihan rohkeasti mukaan kokeileen, että tänne ei tarvi mitään niin kuin aiempaa kokemusta tai mitään koulutusta, että pääsee ihmisten kanssa työskentelemään. Ja avustajan työ on tosi monipuolista riippuen asiakkaasta, niin veikkaan, että varmasti kaikille löytyy jotakin niin kuin mieleistä sieltä sitten.